Lähdetään testaamaan tämmöstä pikkusen tiukkaa sipsiä. Tää on vähän suolainen vissiin. Täällä on hanskakin oikein. Pistä hanska käteen varmuudeksi. Mikä tässä on idea? Ei tommosia kukaan lue. Se on mainos niistä muista, ei kukaan lue. Elikkä pitää syödä tuo sipsiä, olla juomatta vettä ja... On tuolla vissiin joku paperikin, millä voi pyyhkiä sitten. Tarroja on. Tatuointi. Elikkä yksi minuutti ilman juomista tai syömistä ainakin lukee tuolla. Eihän tämä nyt niin suolainen voi olla. Ei voi. Paskaa puhuvat. Siitähän on vain 48% suolaa. Nyt olettaa aika. Kaisanko mä nämäkin suuhun? Ei oo pakko mun puolesta. Kieli meni ihan siniseksi. Jumala. Ottakoon pahanmakuinen sipsi. 40 sekuntia vielä. Miltä tuntuu, niin on niinku omasta mielestä? Aivan jees. Ei oo paha. Mun mielestä se näyttää jotenkin vähän siltä, että siinä on nyt jotain semmoista. Näytä kieli. 10 sekuntia. Alkaa sylke erittyä vai? Ei pahasti. 5, 4, 3, 2, 1. Aika. Nyt voi juua, jos haluat. Ei täällä halua juoda. Ei. Se oli siinä. Kuinka suolainen asteikolla 1-10? Se menee 8. Maan. Mä haluan haistaa tota vaan. Tässä niinku haisi suolaisuus mun mielestä vähän. Oho. Joo, niin tekee. Sitten vielä ottaa tuo niin mä menin tuohon tatuointiotsaan. Niin. Siitä tarravaa otsaa, kato niin. Olet voittanut challengein. Täältä tulee isompi challenge, että otan tässä. No meni se auki. Noin, challenge voitettu. Kiitos.